Läheisyys. Mihin menee mies tuo, joka pullosta viinaa juo? Käsi hiukan tärisee, se krapulasta hapisee. Onko suunta puistikko vai talon portaikko? Tapasi tutun kaverin, vaihtaa jonkun sanankin. Missä vietit yön tään? Saitko siellä levähtää? Oliko kämppä torjuva, kun olet hiukan horjuva? Nukuin puiston penkillä, enkä missään kämpässä. Päivällä siihen kuukahdin, äsken putkasta heräsin. Hyvin siellä pitivät, aamulla pois päästivät. Laulun miehet virittää, se yhdessä uutta säveltää. Satumaa kun meni uusiksi, päivä paistaa kauniisti. Miehet pullosta viinaa juo. Se läheisyyden heille tuo.